Sitten sarjan 69 kilo sarja tietysti tässä on kyseessä. Petri Kilponen, ensimmäinen tempausyritys 120 kiloa. Joukkueen konkari aloittaa hyvin, ei mitään ongelmia, 120 menee tyylikkäästi ja 15 kilon etumatka vastustajaansa. Kyllä, Petri on nostaa täällä kotikentällä, hän asuu Tampereella ja on nostanut todella pitkään ja se näkyy tästä kaikesta ulospäin, että erittäin hallittu aloituspaino. Viimeinen tempausnosto myöskin Petri Kilposella, 125 kiloa. Se olisi 5 kiloa lisää ensimmäiseen nostoon. Toinenhan epäonnistui tästä samasta painomäärästä ja hieman siinä käsivarret saavat tutinaa, mutta 3-0 tämä hyväksytään, eli 5 kilon parannus tuli viimeisellä tempausnostolla. Tämä oli Petriltä erinomainen suoritus, että aivan siellä rajoilla jo, mitä voimat edellyttää. Kannattaa ostaa erittäin monta sämpylää ja kahvikupillista pyrinnön kahvilasta, eli pyrintökafeista. No jotta kaikki olisi sitten ihan täydellistä ensimmäisen työntekijärjestyksen jälkeen, niin Petri Kilposen pitäisi onnistua tässä, niin silloin joka sarjassa alkaa tilanne olla melko selvä suomalaisnostajan eduksi. Eli hänellä alkupaino työnnössä 145 kiloa. Ja Fredrik Svensson vastustaja aloitti 17,5 alempaa ja oli jo tempauksen jälkeen 15 kiloa perässä, joten tämä sarja ratkeaa tähän. Eli Kilponen ensimmäisenä työntää 145 ja varmistaa varmasti sarjavoiton tässä, joten voi nyt jo kirjata 3-0 Suomelle. Kyllä, ja tässä huomasitte, kuinka nopeasti Petri Kilponen, kun tanko tulee rinnalle, niin ei hän siinä kovin kauan aikaa mieti, vaan heti raudat suorille käsille tuosta noin. Ja siinä ei aikaa ja energiaa tuhlata yhtään ylimääräistä. Petri Kilponen myös